Ja näin, 120 minuuttia täynnä. Maaleja ei nähty. Pilkkukisassa niitä kaiken järjen mukaan nähdään. Ruben Ajarnan menee 11 metrin pallon taakse. Ajarna. Ja loistavaa koppi kyllä. Ville Kauppiselta. Löysähkö oli tuo veto, haki vissiin keskelle vähän chippiä, mutta Kauppinen ei osta tuota, vaan pitää käden siinä välissä. Ja näin. James vetämään. Ja James painaa vuoren varmasti pallon alakulmaan. Mika Hilander lähtee itsestään katsottuna oikealle. Pallo menee hänestä katsottuna vasemmalle. Kylmän viileä suoritus. Seuraavaksi Ilvekseltä laukomaan Antti Hynynen. Hynynen. Hän vetää vuoren varmasti yläkulmaan. Siihen ei Ville Kauppisella ollut sitten osa-aika arpaa, että saako tuon pallon kiinni. Loistava laukaus sinne aivan yläkulmaan. Akalta ampumaan nuori Niilo Mäenpää. Lyhyellä vauhdilla. Ja pistää varmasti pallon alakulmaan. Jälleen lähtee. Hilander arvailemaan itsestään katsottuna oikealle. Ilvekseltä kolmanteen pariin laukomaan. 15. Vaihdosta tullut Lauri Alamyllymäki. Alamyllymäki, hän pistää myös verkot tötterölle. Aka seuraava ampuja, Anton Popovic. Popovic. Oi, kun ottaa Hilander hyvän kopin. Hilander on nyt oikeassa. Lähtee jälleen oikeaan kulmaan. Kova on veto, mutta se suuntautuu sen verran Hilanderin ulottuville, että mies saa sen liki liimattua. Kolme vetäjää takana molemmilla kaksi onnistumista. Eero Korte Ilvekseltä ampuma. Korte lyhyellä vauhdilla ja on kylmän vilakka suoritus tuokin. Seuraavaksi ampumaan Etsu Tabe, kamerunilainen toppari. Ja se, jonka shortsimalli on Beckenbauer. Vasemmalla jalalla, anteeksi oikealla. Hakee kyllä melkoisella kierteellä tuo juoksu, mutta on se varma sijoitus. Neljä vetäjää molemmilta takana, kolme osumaa. Ja on kyllä kylmän vilakka suoritus tuo. Vasempaan yläkulma, loistava sijoitus.
Ilvekseltä ampumaan Mika Lahti. Ilveksellä nyt 3 onnistumista putkeen. Lahtinen painaa. 4. maali. Makan 5. vetäjä, Emeniikka. Mies, jolla tänään tontteja oli. Hänen täytyy pistää pallo maaliin tai muuten valkeakoskelaisten kaptaivalon ohi. Emeniikka pistää varmasti. Ja sen jälkeen tyylikäs käsillä seisonta tuuletus päälle. Ilvekseltä ampumaan Antto Hilsko. Mutta Hilskan vedon torjuu Ville Kauppinen. Ja nyt on sitten ratkaisun paikka. Jere Intala viimeisenä vaihtopelaajalla kentälle tullut. Eli tuoreimmilla jaloilla vielä pitäisi kaiken järjen mukaan olla. Reintala ottaa melkoisen pitkän vauhdin. Ja Intala pistää kylmän viileästi hakajatkoa Suomen kapissa 16 parhaan joukkoon Ilveksen kaptaival, se on ohi. Ja tästäkö se innostuu niin kotiyleisö kuin pelaajatkin. Ilveksellä oli oma paikkansa tuossa toisella jatkoajalla. Mikael Soisalo yksin läpi, ei maistunut siinä tilanteessa. Näin Haka voittoon tämän pitkän ottelun jälkeen. 120 minuuttia tahkottiin maalittomana. Ilves pelaat käyvät vielä kiittämässä. Ja Mika Hilander sen sijaan jo poistuu tuolla